185 sillä välillä koko ajan tullaan Kokkolan suuntaan. Ja meinaa heittää tietä ulos. 190 vauhti 60 alue, Imanan taajama 190 läpi. Ja keltaisella viivalla kainaa ohi mutkassa. Ilmolle ja nyt Kokkolan kenttäjohtaja pitäisi saada yhteyttä, tässä on Marko, tässä tulee ruumiita kohta. Joutuu hiljentämään, reittäauto tulee vastaan, katsotaan meneekö ohi. Joo, laittakaa mattoa, on pysähdytty. Tää on vaarallista. Täällä on pahoja tilanteita. Se ajaa kohta ulos. Sillä on 4 ainakin kiinni. Toinen kaista, autolla toisella kaistalla matto. Hoitaa Rekaan asunto-omuihin keltaisella viikolla molemmat, mutta vasempaan. Ja Kajani Ylivieska-risteys nyt tulee siinä meidän eessä. Onko matto? Hiljen. Haro! Ai saatana, henki lähti. Ja ajo poliisin päälle, ajo ulos!